30 €. Kyllähän sais jo koko lihan piiri. Kuka täällä oikein pelleilee? No mitä outoa tässä nyt muka on? Tänään mä näytän teille, kuinka puhjenneesta sisäkumista paikallistetaan reikä. On aika hölmö juttu muuten laittaa nyt leipää hevosen suuhun, kun yleensä se on meikäläinen, joka laittaa hevosta leivän päällä omaan suuhun. Mä en ota raiskaajalta mitään vastaan. Sinä turpa kiinni nyt! Mun nimi on Ismo Laitela. Homoja. Kyllä sä oot melkoinen sonne! Me vaikka jonkun homon kanssa naimisiin. Hankkikaa lapsia ja tehkää vielä niistäkin homoja. Enhän mä nyt tosissani. No sehän oli vaan vitsailua. Mä voin pyytää sulta vaikka anteeksi, jos se siitä kiinni on. Sä joko lähdet, tai sit sä itket ja lähdet. Mä kerron asiasta poliisille. Nyt sulla on vastassa rauhas mies eikä mikään avuton nainen. Ovi auki! Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Laitela. Ismo Laitela. Sä oot pettänyt maton häntä Heikin kanssa. Haluut sä turpaas? Menikö homolta pupupöksyyn? Helvetti! Sinne meni Osteri Ossi, joka naisen lossi.